un dorka. Vitu mulkku. Thank you.
terve! Mikä oli pojalla mielessä? Ei! Ota toi mun ferkku lainaa, että pääset kotiin, mutta ois kiva, kun sä palautat se sit, kun tuut hakee autos ja tankki, ois kiva, kun sulla ois täällä tosiaan. Mä tiedän, onks sulla varaa tankata tota, siihen menee 70 litraa bensiini, se maksaa. Mitä se Teimolla maksaa nykyään? Mene säkin kotiin. Kyllä yksi kyrvän syyllä. No morjesta tiski ja tiskit koneeseen. Vitun mulkku. Vitun dorka. Painu vittuu, saatana. Onpa hieno sormi. Haluatko, että minä näytän sille vähän lihakirvestä? Painu vittuun, saatana. Vitun mulkku. Heitä itses mäkkeen, saatana. Joo, lähellään tuosta. Morjes. Painu vittuu, saatana.
Sä oot kyllä yks kyrvän syy.